Päivää kaikille ja mä koitin tässä Canon Powershotissa koitin siinä 64 gigasta muistikorttia, mikä mun oli tossa Panasonicissa oli. Mä koitin sitä korttia, mikä on ollut tässä kamerassa, sitä muistikorttia. Tätä korttia mä koitin tuossa äsken tuossa koneessa. Ei lähtenyt toimiin, tuli korttivirhe, että tämä en tiedä tässä muistikortissa toimiiks tää, niin koitin sitä, niin se ei toiminut ja laitoin 16 gigan takaisin sinne ja sehän toimii. Joo, mä oon tässä, sen takia mun on pipo päässä ja vaatteita päällä. Mun on liivi, punainen liivi. Sitten on paita, niin on lähdössä ulos. Olen lähdössä ulkoileen, olen tässä sitten lähdössä. Joo. Kyllä, ulkoileen olen kyllä lähdössä. Tässä sitten. En ota kimpaalia mukaan. Nyt mun pitää katsoa tää kimpaali vähän paremmin. Tätä kimpaalia mä en ota mukaan ulkoilemaan. En ota. Tätä kimpaalia en ota mukaan ulkoilemaan nytten. Canon Powershotin otan mukaan. Näin. Sit on vähän akkua yritetty ladata. Mä en mennyt saada millään sitä akkua lataukseen, mutta yritin sitä akkua ladata siitä. Että se akku lataisi, mutta ei mennyt millään lähteä lataukseen. Niin sain mä sitä vähän ladattua sitä akkua tossa. Ja... Katsotaan sitten mitä posti on tuonut. Tuli vähän postiakin. Mitä posti on tuonut. Täällä on mainoksia. Postin mainonen. Postinen. Sitten täällä on... Maskunlehti. Putkesportin lehti, lehdykkämainos. Sitten täällä on me yhteishyvälehti. Tyylikäs paluu juurille. Yhteishyvälehti tuli. Mainos, tämmönen mainoslehtykkä tuli. Niinku... Mainokka lehti tuli sitten. Joo, täällä on vähän ruokia ja muuta sun muuta ruokajuttuja. Tässä on vinkkiä ja tässä on parit kahvinkeittimet ja smoothievehkeet tossa ja tommonen tuli, mitäs muuta tuli. Sitten on tää maskunlehti tossa oli. Ja sitten tuli tämmönen paketti. Katsotaan mikä tää on. Tämmönen tuli. Lappu. Juu, täällä on lähetys, täällä on tää liste, täällä on tää, että mitä on tullut. Lappu on siinä ja te ette varmaan nyt näe, kun mä oon sivussa noin. Lähdetään katsoa, mitä täältä tuli. Täältä tuli tämmönen musta, mikä tää on. Mikähän tää on? Kun on niin musta, että mikä tää ois. Mikähän tää olis? Tämmönen musta tuli. Tämmönen tuli. Tää on kumia. Tää on ihan
tää on ihan kumia tässä. Tämmönen kumi tää on. Tällaista kumia tää on tässä. Tämä. Näin. Tällainen tuli. Mitäs tää tarkoittaa? Mitäs tää tarkoittaa? Tää tarkoittaa sitä, että otamme tästä puhelimen. Otamme tästä puhelimen. Näin. Otamme puhelimesta tällaiset kuoret pois. Pst, heitämme pois. Heitämme ne pois. Ja laitamme tämän puhelimen, tämän mustan puhelimen tähän näin. Näin, tähän näin ja kansi kiinni. Meillä on siinä musta suojakotelo suoraan Honor 50-seen. Näin. Nahkakoteloinen 50-inen ja tällainen musta nahkainen. Tällainen posti toi tällaisen. Ja nyt on taas tämmönenkin sitten nahkajuttu tälle puhelimelle, niin on se hyvä, kun on tää puhelin on tässä piilossa täällä nahkan alla, niin tämmönen. Näin. On valkoinen, on valkoiset kuoret ja on mustat kuoret. Näin se vaan on. Yes. Näin. Joo, tämmöstä. Joo, tää on ihan erilaiset on. Oi, ettei putoo vaan. Noin. On uutuuren karhee tämä vielä, että miten tätä kortit saa sitten täältä otettu. Oho, miten nämä kortit saadaan otettua tästä, kun tähän laittaa näitä kortteja tähän. Kun laittaa kortteja tähän näin, kun tuossa on korttipaikat, niin miten sitä kortteja saa sitten. Mut joo, sellaista. Nyt siinä on kortit ja kaikki ja ahaa. Okei. Ei se sitten toimikaan vielä. Aha, pitää tehdä yksi juttu, että se toimisi. Mikäs tässä nyt sitten mättää, että tää ei toimi? Täytyy katsoa, mikä tässä on nyt tässä kuorissa, kun tää ei nyt meinaa toimia sitten. Nyt se toimii. Nyt tää menee kiinni hienosti, tää korttijuttu menee hienosti kiinni, kun sen laittaa, niin se menee kiinni. Nyt se pysyy mukavasti kiinni, mutta sitten kun joo, täytyy katsoa, mikä tässä on. Tämä on ihan erilainen. Tämä on ihan erilainen tämä kuoret, niin kuin, nämä kuoret on ihan erilaiset tässä.
tässä, niin kuin, tässä 50-sessä on ihan erilaiset nämä kuoret. Näin meinaa pelittää kunnolla nämä kuoret, kun näihin laittaa nämä kortit, niin... Tämä ei meinaa pysyä kiinni, tämä ei melkein pysy kiinni, kun tämä laittaa nämä... Kun kortit laittaa tuohon, niin tämä ei oikein tunnu, että toi pysyisi kiinni, mutta kyllä se jotenkin pysyy siinä, kun ne... varovasti kortit laittaa, niin kyllä se sitten alkaa pysymään, kun sen laittaa varovasti, niin tota, pysyy sitten. Pysyy jotenkuten noi kortit. Ei se meinaa pysyä millään, se meinaa irvistää sieltä, että ne kortit on tossa, mutta se meinaa irvistää, ettei se meinaa pysyä, mutta kun sen laittaa, niin sitten se pysyy, kun se vaan laittaa kiinni, niin kyllä se sitten pysyy, kun sen laittaa kiinni, niin se pysyy. Joo, mä lähden tästä ulkoilemaan ja tämmönen tapaus tällä kertaa, että kyllä se pysyy, kun laittaa vaan kunnolla ton kiinni, niin se sitten menee toi magneetti tohon sitten. Menee sitten magneetti kiinni tohon mukavasti. Näin, kyllä se sitten pysyy. Mut joo, tämmönen tapaus. Tällä kertaa, että nyt lähdetään ulkoileen ja käydään vähän ulkoilemassa ja sellaista. Joo, semmonen tapaus. Sellainen tapaus tällä kertaa näihin kuvia tunnelmiin. Nyt ulkoileen.